uno. Miten niin, että 300? No siten niin 300, ja siihen kuuluu myös ylityöt. Hartikainen, eipäs nyt vitsailla työaikana. Kun ei vitsailla. Se nimittäin loppu nyt meikäläiseltä tämä elintason kilpajuoksu. Ahaa, Hartikainen meinaa ruveta hipiksi. Kävelee kukka napinlävessä ja yhteiskunta elättää, niinkö? Niet, hipit ei tee töitä, mut mä teen. Ja palkka on 300, alkaaks mennä kalloon, täh? Hyvä, Hartikainen. Saat kuvan lehteen. Hyvä on. Minä puhun johtokunnalle. Siinä tulikin jätkille kova pala purtavaksi. Taispa tulla, joo. Mikäs toi on? Toivat tän auton korjattavaksi.